Tuntuuko susta siltä, että sun elämä menee tällaisissa sykleissä? Että joskus sä teet kaikki tosi hyvin pari viikon ajan, pari päivän ajan tai pari kuukauden ajan. Mut sit aina, jossain kohtaa, sä palaat takas näihin sun huonoihin rutiineihin, siihen mistä aloitit. Ja susta tuntuu, että sä et ole nähnyt progressia. Koska sä tiedät, että silleen säännöllisyys on salaisuus siihen, että miten sä menestyt ja pääset eteenpäin. Mut silti sä koko ajan meet takas näihin sun huonoihin rutiineihin. Ja sori, mä nyt koko ajan katon mun ympärille. Tää on vähän silleen uncomfortable tilanne mulle, koska mun pitää kuvata tää video. Mulla ei ole mitään paikkaa, missä mä kuvaan tää video. Ja tässä kävelee niin paljon ihmisiä mun ympärillä, että sori, tässä tulee paljon katteja tässä videossa. Mut joka tapauksessa mä oon saanut selville, mistä johtuu ja miten tää pystyy korjaamaan. Et miten sä pystyt sun koko elämän, niin kauan kuin sä ikin haluut, pysyn tässä sun ylästandardis, tai vielä sen yläpuolelle, että sä et ikin enää mene takas niihin sun huonoihin tapoihin. Ja tää johtuu siitä, kuten mä sanoin, me kaikki eletään tällaisessa, niin kuin meidän elämä menee näin. Tai ei kaikki, jos sä oot onnistunut korjaan tämän, miten musta tuntuu, mä oon nyt onnistunut korjaan tämän. Mutta suurin osa ihmistä elää tällaisessa, että niillä on joku tietty ylästandardi. Joillain ihmisillä niiden ylästandardi voi olla vaikka se, että ne pesee niiden hampaat joka päivä ja ne nousee niiden sängystä. Joillekin ihmisellä toi on niin kuin paras, mihin ne pystyy. Ja joillekin ihmisillä niiden alastandardi on se, että ne treenaa 3 kertaa päivässä, syö täydellisesti ja tekee nämä kaikki jutut. Ja se, että miltä sun elämä tulee näyttää tulevaisuudessa, johtuu pelkästään näistä sun standardeista. Ja mä tiedän, sulla on joskus sun elämässä ollut päivä, jolloin sä oot niinku täydellisesti elänyt näihin sun standardeihin. Että sä syöt hyvin, sä treenaat, sä teet nää kaikki jutut, ihan sama mikä sun se ylästandardi on, joskus sä oot ollut siellä. Ja sulla on nää liittyen tiettyihin asioihin, sulla on liittyen tää, paljon sulla on rahaa. Niinku ylä- ja alastandardi. Et sulla on semmonen, myös semmonen niinku paniikkitila. Et silloin kun sun tilillä on tietty määrä rahaa, sä oot silleen, tai sulla on raha ylipäätään, tietty määrä sä oot tälleen, aa mitä mä oon tehnyt, sä oot silleen tosi vihainen itselleni, niin se tälleen. Sama, jos sä vaikka treenaat, sulla on tietty alaraja, mitä sä et niinku toleroi yhtään. Hygienia sulla on sama asia. Ihmisille ystävällisyys sulla on sama asia. Kaikissa sun elämän osa-alueissa sulla on tämmönen alaraja, jonka alapuolelle sä et ikin voi mennä, koska se vaan sun standardi. Mut sama aika. Sulla on myös tämmönen ylästandardi. Ja jos sä olisit koko ajan tässä sun ylästandardissa, koko ajan suorittaisit niin kuin on sun ylin mahdollinen tila, niin sä itekin tiedät, että sä saavuttaisit sun tavoitteet. Mulki on ollut sellaisia päiviä, ja mä en nyt yritä levellä taas yhtään, mut tällä hetkellä mun päivät, suurin osa on mun ylästandardissa, joka tässä tarkoittaa, että mun pitää nostaa sitä. Mut joka tapauksessa, tällä tavalla miten mä elän, mä saavutan mun tavoitteet. Ja samalla tavalla, jos sä saavutat, ja jos sä elät samalla tavalla kuin sun ylästandardi, sä tuut saavuttaa sun tavoitteet. Mut sun ongelma on se, että se koko ajan vaihtelee, että sä et pysy tasaisella tasolla. Ja mä oon ymmärtänyt, mistä johtuu. Ja mä selitän sen kohta. Mut esimerkiksi mulla, mä voin selittää mun alastandardi niinku fudikses. Tai niinku tosi monella tavallaan tasolla tää sama asia on. Mut fudikses, mulla on tavallaan mun omalle tasolle semmonen standardi. Ja mä huomasin tän, koska yleensä mä oon ollut silleen about keskellä. Silleen, että mä oon niinku ymmärtänyt, että näin hyvä mun pitää olla, että mulla ei ole mitään hätää. Mut viime kaudella mut laitettiin meidän kakkosengiin ja mä olin jo valmiiksi en missään tosi hyvässä joukkueessa. Joten siinä mun alastandardi tuli. Mä tein kaikki edellä, että mä pääsin pois siitä tilanteesta. Koska mä tiesin, että mä en voi olla tässä tilanteessa. Että mun on pakko tehdä tosi paljon asioita sen eteen, että mä en pysy tässä tilanteessa. Joten mä tein kaikkeni, että mä pääsin pois sieltä mun alastandardin alapuolelta ja mä pääsin siihen normaaliin tilaan. Ja vaikka tää kuulostaa tyhmältä, mulla on pari kertaa käynyt silleen, että mä oon tavallaan pelannut liian hyvin. Mä oon ollut tavallaan liian korkeassa roolissa omassa joukkueessa jossain tietyssä pelissä. Ja mä oon tahallaan, no en nyt tahallaan yrittänyt olla huonompi, mut silleen mä en oo ollut niin hyvä kuin mä olisin voinut olla. Joten tää todistaa sen, että sun elämä on näiden kahden standard, niinku kahden viivan välissä. Se mikä on sulle tuttu. Ja ihmiset luulee, että salaisuus siihen, miten sä menestyt, kuka menestyy eniten, on se, että kenen ylästandardi on korkeimmalla. Kenen paras päivä näyttää parhaalta. Mut oikeesti se mikä erottaa ihmiset muista, on se, että kenen huonoin päivä on paras. Se, miten sä pääset eteenpäin, ei ole se, että sä nostat sun ylästandardia ylöspäin, vaan se on se, että sä nostat sun alastandardia ylöspäin. Eli sen sijaan, tää nyt kuulostaa vähän silleen surulliselta tälleen, mutta ei oikeesti oo. Sen sijaan, että mä ajattelen, sanotaan mun tavoitteena on päästä maajoukkueeseen. Sen sijaan, että mä ajattelen, että ois tosi kiva päästä maajoukkueeseen. Mä ajattelen, eli että se on mun ylästandardi se maajoukkue. Ei. Vaan mä ajattelen, että se maajoukkue on mun alastandardi. Että mä ajattelen, että mun elämä on ihan kauheet. Mä en pysty elämään ilman, että mä oon maajoukkueessa.
Ja täysin samalla tavalla. Silloin kun mut heitettiin sinne kakkosengiin, niin mä olin silleen, mä en oikeesti pysty elämään tämän asiankaan. Mä en niinku pysty oikeesti elämään sen asiankaan, että mä pelaan tässä kakkosengissä. Joten ainoat asiat, mitä mun päässä oli, että musta pitää tulla parempi kuin nämä ykkösengin pelaajat. Mun pitää treenaa joka päivä, mun pitää kehittyä näin paljon, mun pitää tehdä nämä kaikki asiat. Ja sit mä tein ne asiat ja meni puoli vuotta. Ja musta tuli meidän joukkoja yksi parhaista pelaajista. Koska se oli, koko mun elämä mä olin ollut meidän joukkoja yksi parhaista pelaajista. Joten se oli mun alastandardin alapuolella, että mä menin kakkosengiin. Mut se salaisuus, miten sä pääset eteenpäin tässä elämässä, on se, että sä koko ajan nostat sun alastandardia. Ja sä koko ajan ajattelet, että sä oot sun alastandardin alapuolella. Ja sä ajattelet, että niinku, sä et pysty toimimaan ilman, niinku, tää ei tarkoita sitä, että sä et voi olla tyytyväinen, mitä siihen on. Mut sun pitää ajatella, jos sä oikeesti haluat päästä, niinku, vaikka jos mä haluan päästä maajoukkueeseen. Mun pitää ajatella, mä oon maajoukkuepelaaja, mä ansaitsen olla maajoukkueessa. Vaikka se ei mitenkään loogisesti sille ei olisi mitään järkeä, että mä ansaitsin olla maajoukkueessa. Mut jos mä ajattelen, mä ansaitsin olla maajoukkueessa, mun on pakko päästä maajoukkueeseen. Niin mä teen kaikkeni sen eteen, että mä tuun pääsen siihen maajoukkueeseen. Mut jos mä ajattelen, mun unelma on päästä joskus maajoukkueeseen, niin mä en ikinä saa mitään aikaa. Ja tää on täsmälleen sama asia ihan joka ikisessä elämän osa-alueessa. Vaikka mulle on tullut standardiksi, että mä julkaisen videon joka ikinen päivä. Sen takia kello on sunnuntai, kello on 20.53 ja mä seison keskellä jotain random kävelytiet, jos kävelee ihmisiä koko ajan mun ohi ja mä kuvaan YouTube-videoa. Tän takia mä en aio missään uploadia siihen asti, että mä päätän jostain loogisesta syystä, että mä en aio niinku julkaista YouTube-videoa. Että mä haluan vaikka panostaa siihen laatuun tai jotain tällaista. Ja tää on se syy, tai tää on se asia, mitä sunkin pitää tehdä. Samalla mulla on standardi siinä, että mä treenaan joka päivä mä menen salille koulujen. Se on mun standardi. Mun standardi joka päivä mä pelaan fudista minimissä yhden kerran. Paitsi viikonloppuisin, mut silleen arkipäivisin. Ja mulla on niin paljon näitä standardeja, ja se mitä mä pääsen eteenpäin on, että mä nostan niitä. Ja sen takia mun pitää nostaa näitä mun standardeja. Joten mun uusi standardi on se, että mä oon maajoukkojen pelaaja. Mä en oo lähellekään maajoukkojen pelaajan tasoinen, loogisesti. Mutta nykyään mun päässä, tästä päivästä lähtien, mä ajattelen, että mä oon maajoukkojen pelaajan tasoinen, mä kuulun maajoukkueeseen. Ja jos sä katsot tätä videoa tulevaisuudessa, 2 vuoden päästä, 3 vuoden päästä, mä oon 100% varmaan pelaamaan maajoukkueessa. Kos tää on mitä mä ajattelen. Ja sun pitää ajatella samalla tavalla. Kos silloin, kun susta tulee tyytyväinen, se on just silloin, kun sä lopetat kehittymisen. Ja tässä videossa mä puhun, että älä ikinä ole tyytyväinen, mä kerron tästä asiasta lisää. Joten katso tää video. Tilaa myös kanava, jos sä haluat liittyä tähän liikkeeseen mukaan. Ja seuraa mua IGs, siellä on vähän kuvia musta. Löytyy descriptionista. Kiitos, katso tämän video.